ihan turhaltakin vaan yhtäkkiä mitään hyvää. Hilma! Hilma! Hilma, tule tänne. Hyvä tyttö. Hienosti. Hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Ole hyvä. Niin, putti. Missä putti? Sieltä tulee. Hyvä putti. Tule, tule. Varokaa. Istu. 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 Ei tää tottele sunkaan. Hilma istu. Hyvä. Putti istu. Istu. Noin hienosti. Et sä istunut oikeesti, sä huijasit. Katsotaan videolta toi Niin no, istuminen. uudestaan.